Ei se tarvi peruuttakseen, voit vaan mennä eteenpäin. Joo. Et oo. Ui saatu. Joo, joo. No niin, annan puolikkaat portaat. Nice. Se vielä... Pakeita nää alas. No oi. Ei tää mahtakaan tohon väliin. Ei, mutta jos se laittaa just tähän näin. Perse... Oho! Siinä se mahtui kyllä. Joo. Oi vittu. Herra jumala. Mä kaasleetlen niitä. Ne tärisee tuolla paikalla nuo kaksut. Oliko niin, että tuosta ei tosiaan niinku... päässä? Ei se mahu niihin portaisiin. What if we had the power of garden anime? Mitä vittua roopelle tapahtuu niinku oikeesti? Alkava. No, mä ajan vähän, että sä et pysty litsaamaan. No, Okei, entäs määrästä paljon kapiimmatkin. Niin, mutta entäs yksi mönkiä mennä siihen sivuuttaa, se toisella mönkillä ajaa sitä päältä. Mä ajan roopen päälle. Oikeinpä se portaat tehtiin, että... Oh no. Ei mitään vittu. Kyllä mulla näkyy rapauta saa portaat. Ja se mönkiä tällä alapuolella vittu. Ei se mönkiäkin. Nyt se varpas niläpuolella. Aina pitää silleen mennä perään. Noniin. Oi! Joo. Oho, hei mä hyppäsin pois ja mä tippuin tänne alas. Mun mönkiä jäi kyllä ylös. Mä tipuin alas mönkien kanssa. Mä koitin anna käsin jarru. Mä tippuin alas, mutta mönkiä ainakin ylös. Hei nyt ei mönkiä, nyt se tärisee sillä paikalla. Ei saata. No kiire. Et vittu, ai Roope kiirrytty. Joo. Mulla on niinku 1 HP. Näkyy semmonen ihan